Pogostan kyläradio. Tanssisimmekko tämän päivän Suomessa vanhoja seuratanssia ilman diplomitanssin opettaja Juhani Tahvanaista? Sinä olet siis muuttanut tänne Ilomantsiin. No kyllä, Helsingistä tänne sitten muutin ja välillä olin Joensuussa jonkun aikaa ja sitten tämä vanhat kotiseudut vetivät puoleensa. Ihan tuolta Tuukovaarasta olen syntynyt, mutta Ilomantsissa aloittanut koulun joskus aikoinaan. Diplomi tanssin opettajana sinä olet toiminut 20 vuotta ja laulukin on siinä mukana kulkenut. No, tanssiopetusta on varmaan jo 50 vuotta kaiken kaikkiaan, mutta tosiaan semmoinen parikymmentä vuotta on ollut tämä titteli. Mistä sinä silloin aikoinaan sait sitten inspiraation lähteä tähän tanssipuolelle? No joskus nuorena poikana olin häissä, erään kaverin häissä, ja siellä sitten tytöt kävi hakemassa tanssimaan ja sitten sanoi, että enää minä osaa tanssia, niin he sanoivat, että kyllä minä opetan. Ja sitten lähdettiin kokeilemaan ja se oli ihan mukavaa ja siitä sitten piti lähteä etsimään silloin. Kauan sitten ei ollut mitään videoita eikä muitakaan tämmöisiä niin kirjastosta, näitä muutamia pieniä oppaita löytyi ja niistä sitten tämä askeleita aloin opiskella. Ja sitten sen verran uskotautui, että lähti ihan katsomaan. Siellä oli Uuron lavaa Kontiolahdella ja täällä oli Riutan lavaa Ilomantsissa. Ja täällä tuli sitten ensimmäiset ihastukset tälle Ilomantsissa koettua. Tuolla Riutan lavalla, joo. No niin, sinne nuoruusvuosiin liittyviä niin muistoja. No miltä ne on tuntunut nämä paluun jälkeen nämä vuodet täällä kotinurkilla? Joo, tämä oli mielenkiintoista. Silloin tosiaan mietin, että mikähän paikka se olisi, koska mielellään maaseudulta kun lähtenyt, niin tänne myöskin sitten tulee. Ja täällä on paljon hyviä etuja, on edullisempi asua ja olla ja rauhallista olla. Ja sitten kuitenkin kaikki, niin kuin Ilomantsissakin, kaikki toiminnot löytyy, mitä tarvitsee. Eli se on jännä, miten tämä on vireä kunta sinällään. Tuossa kerroit, että, tai mainitsit, että täältä on Ilomantsissa tanssikurssi tulolla. Joo, se on nyt kesäkuun ensimmäisellä viikolla loppuna on sellainen ohjaajille tarkoitettu tanssikurssi, eli koulutetaan tanssin ohjaajia, ja nyt kun tuolta tosiaan on tämmöinen korona-aika, niin tämä Ilomantsi oli hyvin semmoinen suojainen paikka pitää tämmöinenkin kurssi, ja sen takia on kutsunut nämä ohjaajat tänne. Ja se pidetään täällä sitten tämä Pogostan huvissa ja tässä talossa, myöskin tässä kansalaistalossa. Seuraava kurssi alkaa sitten kesällä tuolla Joensuussa. Että tämä tanssin opettaja ja ohjaajakoulutus on ollut sellaista työtä, jota tässä nyt 20 vuotta on pääasiassa tehnyt. Ja niitä ohjaajia toimii sitten tuolla Aurinkorannikolla muun muassa Espanjassa talvisin ja Kanarian saarilla. Ja meillä on sveitsiläisiä ohjaajia ja myöskin ruotsisuomalaisia ohjaajia on paljon. Eli tämä tanssikulttuurin säilyttäminen ja edistäminen on ollut se tavoite tässä. Ja jostain syystä se on semmoinen sydämen asia ollut. Tähän tanssiin liittyen, niin miten kaukana sinä olet liikuskellut asian tiimoilta? No, ajatuksena on ollut se, että tanssien maailman ympäri. Ja melkeinpä oikeastaan maailma tullut kierrettyä. Australia on ainoa paikka, missä en ole vielä käynyt, mutta olen kätellyt jopa joskus silloin Länsi-Afrikan kuningasta. Ja hänen valtaistumansa vieressä on sitten kerrottu näitä pohjoisen poikien tanssimenoja. Ja ne oli aika hauskoja muistoja siellä, kun kysyttiin, että miten sitä siellä tanssitaan. Mä sitten kerron, että meillä on semmoisia tanssilavoja, joissa me niin kuin kierretään ympäri lavaa. Siellä ruvettiin nauramaan oikein kovasti ja mä, että mitäs nauramista tässä nyt on. Ja sitten vastaus oli, että heillä hevoset kiertää ympyrä. Tuossa tässä lähiaikoina julkaistaan sinun levy. Joo. Kerrotko siitä? No se on sellainen vanha maistelun tanssimusiikkia sillä nimellä, eli tämä vanha maistelun on tämmöinen työnimi. Levy tosiaan koostuu kaikki omista sanoituksista, eli siellä on 16 erilaista kappaletta tanssimusiikkia pääasiassa. Siellä on foxia, tangoa, boleroa,
valssia ja rockiakin löytyy ja tsa-tsa-tsaata. Ja sitten tämä viimeisin on sitten semmoinen rantarumpa. Ja Pokostan poika on sitten tämän levyn ensimmäisenä raitana, joka on vähän niin kuin semmoinen omakohtainen paluumuuttajan laulu. Eikös kuunnella tässä välissä sitä Pokostan poikaa pikkunen pätkä? Voidaanpa kuunnellakin. Sinoitan napostan, olen poika Pokostan, poika kauniin Karjala. Raitilla vain rallatan ja sut sinoitan napostan. No niin, siinä vähän esimakua saatiin tuosta kappaleesta. Minkälaisia ajatuksia sinulla oli, kun sanoitit? No sanotaan, että siinä oli juuri niitä kokemuksia, jotka tuli, kun muutin tänne. Ja sitä nyt vähän reilu vuosi aika, kun muutin ja olen tosi hyvin viihtynyt. Onko meillä toiveessa mahdollisesti tulevaisuudessa, että sinä olisit jopa esiintymässä tulla jossakin näissä paikallisissa? Kyllä, kyllä se on mahdollista, joo. Ihan hyvin. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia itselläsi nyt sitten on? No kesähän meillä on aina sitä Joensuun tanssiviikkoa, jota on järjestetty jo 20 vuotta. Ja tänä vuonna vähän se muuttuu tämän koronaepidemian takia. Eli me on sitä pidetty tuolla hotelli Kimmelissä, mutta nyt kun Kimmeli on kiinni koko kesän, niin sitä jouduttiin sitten niihin muihin saleihin järjestämään sitä koulutusta. Ja se on lähinnä tanssin ohjaajien ja opettajien koulutusta. Viikkoja sitten tuolla Lemmenlavalla järjestetään niitä semmoisia yleisempiä kursseja sitten. Mutta nämä rajoitukset vähän rajoittaa tätä toimintaa kyllä kaiken kaikkiaan aika paljon. Ja täällä on tuon Möhkössä se pieni lava, niin siellä meinataan kesällä pitää semmoisia, jos muuten onnistuu, niin pieni muutosia tanssia. Että siinähän on se 50 hengen rajoitus tällä hetkellä, mutta eiköhän se onnistu.